No niin, meillä taas koskikalastuskauden kesäkausi täällä lähtee käyntiin ja me ollaan Keskisen koskelle päästy nyt kalastamaan. Joo, me ollaan Konneveden koskien vieraana tänään menossa kalastelemaan ja eiköhän me lähdetä kunnon rock'n'roll päivää taas tavoittelemaan. Kyllä, taiminnet odottaa. Pidemmittä puhetta, menoks vaan. Siinä on oikeesti iso ero, miten se miten pitää huopa verrattuna kumiin. Se on ihan yllättävän iso. Oh. Se on ihan niinku se huovan niinku tuntee, kun se välillä oikein tarttuu joihinkin pintoihin. Näit sä? Oletko harjus vai taimi? En nähä. Mä katson kameran läpi. No, saatiin vähän kuitenkin kontaktia kaloihin. Kato. No niin, semmonen pikku harjus tuli sieltä. Aikaisempi oli vähän isompi, mutta se karkas. Painosti vähän liikaa ja. Tämmönen tuli heti perään. Päästetään kaveri takas. Näidenhän ne kehuu, että täällä Keskisellä olisi hyvin näitä harjuksia. Sillehän tää kovasti vaikuttaa ainakin näin niinku alkuvaikutelman mukaan. No. Haavimangin nyt taas hukassa. Mitäs perhoa sulla on siellä? Meillä on täällä ihan tota pesentaalinymppiä päätyperhona kuulolla ja sitten on dropperina tommonen oliivilarva ilman kuulaa sitten. Vähän kevyisempi, ylempi perhe. Aikaisempi harjoitti siihen dropperiin ja tää tuli nyt sitten päätyperhelle. Kaikki saman pitkä. Tähän takaa. No, sitten vaan isompaa taas, kiitos. Mikään superterävä kyllä on. Minä olen sitä euron maksanut ja sitä voi ihan mahdottomia olettaa. Täällä tulee nyt kanarisottoa. Ihan tommosesta perus tämmöisestä retkipussista vähän niin kuin
takaa. Jotkut näitä ihan kotikeittiössäkin tämmöisiä pussia käyttää. Meillä nämä on tämmöisiä niinku retkimuonia. Sitten vähän lisäksi tänne tämmöistä kanafileä suikalle. Tulee hyvä. No niin. Me saatiin tuossa risotot kiskottua naamaan ja lämmiteltiin pikkusen, kuivateltiin kamppeita nuotion ääressä. Tero on nyt tuossa rannassa heittämässä vielä vähän nirhaa ja kohta lähdetään sitten veneellä testaamaan loppuliuusta, olisiko siellä taimenia kotosella. Pitääkö se vettä, se meidän tappi? Pitää. Oh. Eikä olla sokerista. Niin, me on uhottu jollakin video. Voitais vähän mennä rannenpankin. Joo, päästiin tuossa veneellä heittämään kyllä aika hyvät paikat läpi, että meikä souti. Niilo heitti perhoa tuohon päävirran laitaan vähän molemmilta puolilta. Sieltä palkinnoksi saatiinkin itse asiassa sitten yksi taimenen tärppi. Vähän sen aikaa oli kiinni ja päästiin vähän pyrstöä ihailemaan. Ja mitä se olisi ollut? 50 plus miinus. Ehkä ennemmin alle kuin yli, mutta kuitenkin ihan näpsäkän näköinen taimenen. Mut ei tullut vieläkään ylös asti meidän palkinto. Mutta olipahan siisti nähdä taas siellä kuitenkin on noita hienoja kaloja. Heittää venekamppeet pois matkasta ja lähdetään tuonne niskalle varmaan seuraavaksi rymyä. Siinä oli semmoinen tilanne, että mä vähän aikaa roikottelin vaan sitä perhoa tuossa veneen perässä, kun Tero souti siinä ja jotain vähän juteltiin siinä. Ja sit se iski se taimen sieltä. Se iski siihen veneen perässä paikallaan lilluvaan streameriin ja vähän aikaa oli kiinni. Mut siinä varmaan kävi sillä, että kun se sitten lähti vetää sinne myötävirtaan ja mulla oli löysää siimaa siinä jaloissa ja se lähti sormien välistä viemään. Tää on aika rankka kartio, niin tää Visionin hybridi heittosiima. Ja se vähän niinku, kun se lähti ahenee sinne niinku juoksusiimaa kohden se heittosiima, niin se lähti ehkä vähän niinku turha liukkaasti sormien välistä ja se sai kalaa vähän löysää. Mä vähän veikkaan, että siinä se pääsi irti sitten. Että vähän jäi harmittaa kyllä nyt. Semmosta se on välillä. Niin se on, joo. Siinä. Tai voi olla, on kyllä sen näköinen paikka, että tässä voisi olla haukikin koton. Mikä kala tää vaan on. Tää on hauki. Semmonen pieni kaunis. Aha. Sillä on menohaluja. Jos lähtis kuitenkin oikeaan suuntaan. Niin. Oh. No ei ollut taimen, mutta mukava aina jotakin pikkusen päästä tanssittaa. Se olisi nyt luvan loppu parin tunnin päästä käsillä ja lähdetään tuohon vielä Yläkoskelle koittamaan, että olisiko siellä elämää.
No niin, saatiinhan sille tälläkin päivää harjus. Tai tässä vähän komeampi jopa ehkä kuin nuo eiliset. Eiliset mitä tuli. Reissu isoin. Harjusta tuntuisi olevan kyllä ihan hyvin koskessa. Mukavaa vaihtelua on kyllä tuohon taimenenkin kalastukseen, että saa välillä harjusta. Ei ainakaan mulle ihan jokapäiväinen saalis täällä Keski-Suomessa. Se olisi nyt sitten reissu purkissa. Mitähän tuohon sanois? Mukavaa oli, kannatti kyllä taas kerran lähteä. Paikka on hieno, puitteet on ihan loistavat ja kala on koskessa. Nyt oli kyllä taimen krantula päällä. Se oli se, siis saatiin ihan sitä illalla tärppiä pintaan sitten enemmänkin, mutta ei ne jäänyt kiinni. Osauttivat vaan ja irtosivat. Ja mulla karkas silloin se yksi, mikä oli vähän aikaa kiinni veneessä, kun kalastettiin. Ja näin. No, onneksi mä oon kuitenkin saanut harjuksia. Niitä oli ihan mukava onkia tuosta ja ne antoi hyvää vastuksen nymfisetille. Joo, ei siinä. Me lähdetään tästä suunnittelemaan taas seuraavia reissuja.